saanut poikatauti. Ei sieltä niinku... Ei se... Ei näe. No okei. Ei se olekaan sinne raju. Vähän helevä. Sitten huuet. Missä on toi huutorajaus kyllä? Älä piisellä. Se on likiin suurin paljon. Se on kuivat. Sulla on kuivat huulet. Ei nyt mä en vasemmalla kädellä. Nyt mulle menee mihin naamalle käy. Älä naura. Kyllä mä veikkaan, että en mä raja ehkä alaa laittaa kuitenkaan kyllä täällä sen verran. Se on muuten rajaus eikä huulet. Ai jaa, en mä tiedä mitä tällä tehdään. No. Nyt menee se ajaa. Nyt tulee hampaasiin vähän. Mitäs sitten? Pistikö mustaa? Se pitää kunnon... No on ne aika tummat. Okei. Sehän nyt sinne saa turpaa. Entäs alarikset? Ehkä me ei laiteta niitä. Mä veikkaan, että jos sä haluat niitä Onko heitä. nyt kaikki pistetty? Tuli kulmat! Kulmat on Aha, hyvä, joo, niin? mikäs tää on? Se vaat se varmasti, koska se on... Kulmat puolet. Joo. Niin menee. Mulla on hikiset kädet. Mulla välillä suokin. Tällä. Joo, otat sinne stoveriin. Niin mitä? Ei! Ruskea palasia. Joo, sekin katos niin rikki se mulla on väri. Mä alas pissää sillä aina kuulla. Joo, se on ihan suota paljon. Niin kulmasti näyttää. Älä heilu. Mulla tarisee ihan vähän käettiä. Tää on oikeastaan ukrainalaiselta kuulan tietäjältä. Mä tein sille YK vielä. Oho. Ei näköjään kyllä katsottiin väärää suuntaan. Saanko mä tehdä sulle YK? Joo, tee nyt. Tää loppuu muita. Nyt tää muutenkin liittyy tämän näköjään. Nää. Sulla on vielä vinoa. Oi, miten iloinen. Joo, nyt on hyvä.